kaapelointijakso. No taas on selvinpäin. Ihan selvinpäin ollaan tässä. Kato, kun oven vedetty. Kato, täys kupar kaapeli. No on mässä, että kai kuule. Täys kuparista. Valauta. Tää aiot taas painaa, vittu. Meneekö toi enää kiinni? Mut tarpeeksi taitaa lomaahan laittaa. Niin kuin hurrikaani enää sun jalois. Mä oon tosiista. Enää Dex Cowboy. Kova biisi. Arttu Perkulo, tämmöstä juottaa mulle. Bear Beer vai mikä tää on? Mä pistän tuohon. 7.7 rossasta olutta, mut maistuu ihan niinku 3 rossanen vittu. Ihan vitu loistava. Mä tilaan heti 10 laatikkoa tää Saksasta vittu. Ihan vitu hyvää pissee vittu. Aivan loistava. Suosittelen kyllä tätä. Juoppo suosittelee tätä. Ehdottomasti. On vahva ollut. 7.7 rossaa, mutta maistuu ihan samalle kuin Santtu. Vieläkin pehmeämmälle. Suosittelen tätä kyllä. Ehdottomasti. Aikaseekö? Eikö heitäpäs huikka. Maistatpa tätä. Se voi. Ihan vitu hyvä. Arto, on sun lisää tätä. Tämä on taas. Eikö se? Ihan vitu hyvä. Tässä on muitakin. Aattele 7.7 rossasta. Niin maistuu ihan vitun pehmeeltä. Näistä ei voi vaan pattiin kyllä sen noista. Mitäs tää on? Falcon. Ottaaks Juho? Maista taas. Vedäis mä avaan. Noin. Maistetaan. Volkkarit on vittu niin telakkavehkeitä niinku tääkin. Tääkin on, siis autoja ne ei osaa tehdä, kyllä. Se on ihan meidän oma vika, että täältä. Juu, mutta kyllä täytyy sanoa, että ne olutta osaa tehdä. Tääkin on, mitäs tää on? 5.9. Valkon Special Breath. Niin tota, kyllä täytyy sanoa, että kyllä vittu on pehmeä makusta ja on vittu on hyvä. On vittu on hyvä he. Nyt se hävis se. Loppu palosta. No se on ehkä ihan hyvä. Mutta kyllä niinku saksalaiset autoja ne ei osaa tehdä. On Pirkka Mersua, Skeidan paskaa vittu, Volkswagenia ja sun muuta paskaa vittu, niin autoja ne ei osaa kyllä tehdä, mutta olutta ne osaa kyllä tehdä. Vedetäänks tosta keskeltä tääkin? Joo. Vai menenkö sieltä? Silleen on mitotissa. Aa, sä mitotit sen tästä. Okei. Okay. Selvä. Opas mukaan tää homma. Tää on muuten Anna Haapa hei tää. Kuule. Jonain päivänä. Kuule. Tää on spessu homma. Kuule. Kuva oli kaunis. Oi ihme suorastaan. Se loppui jo se biisi.
Mestari valmisti sen. Ah, se loppui jo, kun Vittu oli se, että kun ajoin mitään. Hänen. Se on paska paita, kun kaveri ei eli, niin eli hänen. Vittu he! Hänen. Käy! Hänen. Kun on tuulemaan! Ennakkoluulemaan! Iske niin kuin hurrikaani! Vapiset tekstisen festivaaliin! Älä koske muun niillä kainalla karkoon! Kunnolla taittaa! Laittaa! Niin kuin hurrikaani! Läsuja loin, Tex Cowboy! Eli siinä on penkin rungot suojattu tämmöisellä uskomattomalla kilopuolteella, jotka menee nyt pilalle. Mä aloin ne röpeillä, näyttää se puhaltaa. Sitten tuo alempi strippitangon kiinni. Kuskin penkin alle. Eli tommosen hökkelin tein sinne, niin kuin esittelin. Sitten ei mennä vielä tonne, se on yksi asennus suoritettu, väliaikaisasennus. Täällä on aku. Tuolla nyt toi hitsattu ja pultattu toi taso tonne. Nyt sitten mä rälläköin, tuolla on lattaa taivutettu, kasin lattaa. Niin. Nyt pitäisi tehdä se panta. Elikkä nyt tuolla on tonne hitsasin vinoon tommosen palkin, niin, sinne hitsataan pultteja kumpaankin päähän, kaksi kappaletta M8, eli tulee tämmönen, nyt oikaisuuden tähän zzzz, tulee tämmönen tanko tohon väliin myöskin tonne alas ja sitten tulee kulmalattoja, näitä vähän lyhennä, että ne mahtuu tonne, tulee tonne, tohon, ja sitten työn ääniä. Tähän pitäisi saada panta, mutta eihän tossa ole perkele mitään mihin kiinnittää, niin hitsaan siihen nyt 30-50 palkit, siihen tulee pultti. Sitten toi panta tulee tohon noin. Tonne. Eli kiinnikkeitä, tämmösiä kulmakiinnikkeitä tulee 8 kappaletta. Kyllä. Ja jokaiseen väliin hitsaan ton 30-50 palkin. Eli sit se panta vaan niinku lörähtää tonne. Tämmönen paneeli. Arttu on tämmöseen Bauhausin paneeliin asentanut RGB-levinauhaa, niin laitoin sen väliaikaisesti tonne noin. Piuha tulee tuolta katon kautta. Yhteys saatiin. Tuolla on tämmönen virtapankki. Se on siellä kiinni. Se on tämmönen ihan samanlainen. On se hienolla mustalla kapulalla. Se on tämmöstä hauskaa aikaa. Ja tässä on nyt kiva, kun on tämmönen väliaikainen työvalo, niin huomenna, kun on valmiit nuo penkirungot, me saa kaikki akut tonne alle, tonne riviin. Sitä lattaa, tota kiinnityslattaa vielä pikkasen vahvistan. Se kiinnittää kuitenkin 3 akkua, mitkä tulee tonne noin. Nyt vähän katon vielä kuntoon ja saadaan ne virtoihin. Ja sitten sen jälkeen tätä takaosaa ei saada virtoihin vielä, koska
tosiaan niin kuin näette, tähän tulee päättyy akkutaso. Sitten tulee virtalatat tähän näin vierekkäin, millin väliin jätetään siihen uvalla. Sitten tulee maalituspultit, 5 kappaletta. Sieltä saadaan vaikka tuplaverot, miinuslatto tulee tuohon tähän näin. Saadaan siitä kivat lyhyet verot. Ja sitten vahvistin taso, Stetsonitaso lähtee jostain tästä näin. Virtapolitiikka tulee tähän näin. Ja sitten RCA tähän. Tonnekin muuten hitsään tommosen latan. Lataan kun 30-50 palkin. Siihen saadaan sitten. Tähän tulee semmonen vaneri, Timmi vaneri, mitä kiertää. Kerroksen panta. Sitten ylemmän kerroksen panta. Siinä on vielä vähän hiomista ja mässäilyä. Saadaan siihenkin maali päälle. Se maalataan eri keikalla. Noniin. Se maalataan eri keikalla kuin tänään. Tänään meillä on luvassa tosiaan penkin rungot. Strippitango alakiinike. Special guest Järvisen Pasin Viton ovipaali. Eli auto ulos. Sitten jää joku maalausteline tuolle toiselle puolelle, varmaan tuonne rengaskasa. Maali päälle ja tuonne noin. Ei muuta kuin nukkumaan. Sanoin, niin se on ihme, jos näitä videoita keretään edes kuvaamaan, mutta yritetään nyt parhaamme. Elikkä tilanne on nyt se, että täällä on 3 akkua asennettu jo paikoilleensa. 3 tulee tänään tonne vielä riviin. Ja takana on tehty paljon hommia. No niin, en sitä pystynyt esittämään, kun tää ottaa tää luukkoon kiinni. Malttaisiko se olla siinä vai tuleeko se joku lommi? No, täältä on hitsihanska väli. Semmosta. Elikkä akut on siinä kiinni, pannat. Sit hitsasin tämmösen lattatason vielä tonne. Okei, luokkasaumat näkyy siellä taas. Ja sitten huomatkaa, se on vaneroitu 3 palasta. Niin. Rupee näyttää ihan hyvältä, kun saa kaiken röpölyllä vedettyä. Näin, mutta nyt ruvetaan siis tekemään noita. Saisinko hanskani? Kuten näkyy, loukku menee kiinni. Siis nyt ruvetaan tekemään noita takapenkin kiinnikejuttuja. Ja tonne tulee sit akutkin kiinni samaan. Niin, sen takia ne pitää tehdä nyt. Elikkä täällä. Semmosia. Hitsausmuttereet. Niin, tossa siinä muutama. Katsotaan mitä tullu. Siinä on niinku Jimsalabim ilmestynyt. Partihomma.
polotkin ja köyhän miehen blokkiratkaisu. Siihen saa syö kolmannenkin sarja. Ja ydinvoimalla on tää. Tää koko höskää välttä röpäs. Suppari ärsää. Ja tänään pitäis saa etupää soimaan sunnuntai. Ja sitten maanantain passot kiinni. Tiistain ekat äänet. Kasaillaan loppuun toi etupää, laitetaan RC-jät ja herätteet tolleen, saadaan soimaan, lähdetään firmalle laittamaan passu. Kerkeet tekee ennen Tamperetta, mutta julkaistaan nyt rakennusvideot kuitenkin väärässä järjestyksessä. Valostakaan mitään hyötyä, kun se on siinä. Vitu hienoa nippuside ankkureet. Siihen saa ruuvin keskellä. Eipähän perkele irtoa sieltä. No niin, eli huonosti tullut kuvattua niin kuin arvata saattaa. Eli ovet on paikoillaan. Etupää toimii. Päätteet on siellä. Tuolla tavalla ratkaistiin ne. Akut on tuolla. Peitelevyt on kirilliverhoillut komeasti. Sitten passat on paikoilla. Eli aikamoinen edistysaskel. Ne on tuolla blokeissa, mutta ne on vielä niputtamatta siistimmin.
tuolta näyttää. Tuohon tulee sitten vielä nahkainen peitepaneeli. Täällä on ledikatossa. Päätteet on perällä. Siinä 3 kappaletta. Kaikki on kytketty. Jänniten näytöt puuttuu veistä, ne pitää duunaa tuossa vielä. Mutta ensi testit. Tosiaan niin tuolla on sitten prossu. Ensi testit tosiaan niin katsotaan mitä nyt tapahtuu. Tämä on jännä hetki. Samaa kyrvähtää koko auto. Luottohan on kova. Jaha, prossu heräs. Onko täällä yhteys? Ja katsotaan sitten lähteekö päätteet päälle. Eli tuossa on nyt ne konkkakilkkeet. Toimii. Täällä äänestä päätellen. Toimii. Joo, joo. Taas, onko täällä volumet? Painit vasta nollissa päätteessä. Nyt jo tuntuu, että vittu jää jalkoihin. Tästä muuta sanoa, että se soi, mutta kesken eräinen vielä pahemman kerran. Niin. Tampereella tosiaan nähdään ja saa nähdä, saadaanko tähän tulee Pritsenne Krutowskin taideteos. Penkin jakkarat, rungot siis, jotka samanlaiset, mitkä on tehnyt tähän. Tulee tohon vielä ja katsotaan löytyykö. Vaikea löytää samanlaisia Sparkun jakkarat, mitä tuossa on ollut, mutta semmoset tulee tosiaan tuohon vielä. Sitten tuohon itse tai vielä turvaa vielä kiinnikepaikat ylemmäs. Mutta tällä lailla mennään Tampereelle ja näkymä on siellä tuollainen. Tänne tulee vielä kaikkea verhoilumuovia sun muuta. Kilkettä putsataan juttuja. Konttikin tulee olemaan sitten tän näköinen siellä. Tähän sitten tulee peitepaneeli tietysti myöhemmin. Myöhemmin ynnä muuta. Mut se nyt oli pääpointti, että se soi Tampereella. Tiukolle se meni tämäkin homma. Mutta tämä kasausjakso, varmaan surkea jakso, voidaan päättää tähän. Eli suuri osahan jäi kuvaamatta ihan siitä syystä, että oli niin kova kiire. Nyt onneksi on tiistai-ilta, tai itse asiassa tiistai-keskiviikkovälinen yö. Tää soi. Mä saan tän huomenna tästä pois. Siivutaan kaikki rojut tästä. Makki kattoo noin päätteiden säädöt. Etupäähän oli siis jo valmiiksi säädössä, että ei siinä sen ihmeempää, mutta noin passopäätteet kattoo tasat kohille ja sitä asentaa tuon remote-kaapelin tonne kakeen, niin saa sitten vähän passoa ohjata tuolla eessä. Niin niin. Eipä siinä se kummempi, niin joo. Aivan. Strippitanko. Sen kittaus ja hionta huomenna.
Ja aurinkolipat pitäisi jotenkin tuonne integroida. Selviää myöhemmässä jaksossa, että miten, mutta... Tai no, Tampereella näette. Ja todennäköisesti tämä video tulee sitten YouTuben puolelle tota noin, niin Tampereen jälkeen. Mutta pääasia varmaan, että tulee. Eikä siinä sitten vielä kaikki, niin mä yritän kaikkeni, että saan ton valkoisen viton kanssa sinne. Eli siellä on tällä hetkellä seinä pultattuna. Se on tuolla ulkona pihalla. Seinä pultattuna paikoilleen. Ovipahvit löytyy. Täältä. Eli kiitos jälleen kerran Kirillille. Onnistu näissä hyvin. Tän näköiset. Siinä on tämmöstä hiilikuitu kilkettä ja sitten ihan aitoa nahkaa. Makeet muodot. Venuksen. Sekin on siinä hienosti paikoillaan. Mun mielestä ihan ok näköiset. Näin niin. Ja sitten yritän kasaa sen viton. Senkin viton. Nyt tonne messuille. Mutta ei mitään. Päätetään tää kasailujakso tähän näin ja nähdään siellä Tampereen messuilla sitten.